Mitkä triggerpisteet säteilee kipua alaselän seudulle? Mä oon urheilutiedon Jaan Hakala ja mä opetan sulle nyt kaksi sellaista triggerpistettä. Ensimmäinen löytyy tätä selän puolelta. Niin etsipä tästä kyljen kohtaa sun alin kylkiluu. Ja seuraa sitä pitkin tänne alaselän puolelle. Ja etsi se kohta, missä alin kylkiluu kohtaa siinä pitkien selkälihasten kanssa. Vie kylkeä vähän löysäksi rennoksi, jotta sä pääset painamaan sinne syvemmälle. Ja pyörittele peukalon kanssa sieltä ja etsi semmoista kireätä, kipeätä kohtaa. Kun sellainen löytyy, pysähdyt siihen, painat ja tunnustelet, että säteileekö se kipua tai vetääkö se semmoista tuntemusta sinne muualle. Esimerkiksi sinne alaselkää kohtaan. Toinen piste löytyy sitten täältä pakarasta pakaran sivusta. Elikkä et itse vähän niin kuin tuosta 45 asteen kulmassa tuonne taaksepäin, eli se ei ole ihan pakaran sivulla, eikä takana, vaan vähän niin kuin siinä välissä. Ja voit vaikka peukalolla painaa sen pyöritellä, ja aivan tänne niin kuin pakaran yläosaan kiinnityskohdan lähellä housupyötärää. Ja mä näytän nyt sulle, miten sitä voi huolta esimerkiksi tämmöisellä highballer hierta välineellä. Mä laitan noin pallot tuohon alas, otan tuosta muistiin, että mikä se kohta oli, mikä mulla tuntui. Ja vien sen kohdan tuohon pallojen päälle. Sitten koko kroppa rennoksi, etenkin täältä käsiteltävät alueet, syvät hengitykset ja rentouta. Ja kun tuntuu, että yksi kohta helppoa sieltä, niin sitten siirryn seuraavaksi tiukimpaan kohtaan ja niin edelleen. Käyn sen koko alueen läpi. Siellä on yleensä useampiakin tiukkoja kohtia triggereitä kuin vain yksi. Mitä nämä triggerit on ja miten sun kuuluisi hoitaa niitä? Mä tein aiheesta sulle videon. Löydät linkin tuosta videon lisätiedoista. Meipä katsoa se, nähdään siellä.